Erkki Väisänen ja liikennekoulu Väisen toimitusjohtajana pitkään ollut, eli olen autokoulualan ihmisiä, eli 40 vuoden ajalta. No, meillä on aika iso osa tänä päivänä sitä tietokoneen käyttöä. Ensinnäkin se oppilaskäytössä käytetään paljon konetta, eli oppilaalla on aika paljon, tulee sieltä niin kuin oma oppituntisuunnitelmat, käydään läpi sieltä. Mutta sitten se pääsääntöinen käyttö, mikä meillä tulee olemaan, on laskutuksessa. Se on hyvin iso osa asiaa, että päästä laskutus tekemään ja tekemään muokkaamaan ohjelmia sieltä kautta. Koska autokoulualan lainsäädäntö muuttuu aika paljon koko ajan, niin se on kätevä väline viestittää oppilaille uusia asioita. No se, että kun hankitaan tällaista konetta, niin se on tietysti sijoitus. Ja se sijoitus ajatuksena sillä tavalla on, että kun ostan koneen, se toimii ja siihen pitää luottaa. Ja sitten sellainen tilanne, että kun mietitään taas kunnostettua konetta, niin sehän on aika selkeästi semmoinen ympäristöystävällinen asia, että se tulee uudelleen käyttöön se kone. Pitäisi olla niin kuin katkeamatonta liiketoimintaa. Ja jos meidän laite ei toimi ja se on päivän 2-3 pois käytöstä, se on todella huono asia. No, me ollaan ostettu vuosikymmenen aikana uusia koneita ja onhan se aina hieno uusi, mutta nyt tänä päivänä alkanut ajatusmaailma muuttumaan ja miksi pitää olla uusi, kun se voisi ostaa jonkun valmiiksi kunnostetun koneen, se on selkeästi halvempi. Tänä päivänä niihin saa hienosti takuut, niillä on nopeampi huolto, mä ostan uuden koneen, siihen tulee ongelmia, mä vien siihen ison liikkeeseen, niin kestää aika kauan, mutta siinä vaiheessa kun on tämmöinen niin sanottu henkilökohtainen huoltomies, niin on aika paljon helpompaa hankkia kunnostettu kone. Ei, eli ollaan tosi tyytyväisiä, eli jos on tullut joku juttu, niin soitto, ja useimmiten se on meidän oma ongelma, tekninen ongelma, eikä konevika. Eli on ollut niin kuin hieno asia, että ollaan tosi tyytyväisiä oltu.